No niin. Tänään kerron, mitä minä luen tällä hetkellä. Pääsääntöisesti minä luen Sofian maailma. Tämä kirja on todella mielenkiintoista, mutta sitä ei voi lukea nopeasti. Välillä pitää pysähtyä, miettiä ja olla itse. Tämä minä luen vain yksi kappale ja sitten sen jälkeen ei enää. No niin. Sen jälkeen seuraava kirja minä luen välillä Metsäjätti, Miika Nousiaisen kirja. Hänen yksi kirja minä olen lukenut selkokirja Juurihoito. Hanna Mannikko lähtiin tekemään selkomukautus. Tämä on hänen kirjoittama, Miika Nousiaisen kirjoittama ensimmäinen kirja Metsäjätti. Sen jälkeen, kuten minä sanoin, että selkokirjoja kun sama suklaapala, sitä voi lukea milloin tahansa. Äsken minä luin Leena Lehtolaisen se dekkari, selkokirja, Harmin paikka. Hänen monta dekkaria minä olen lukenut aikaisemmin, eli ehkä yli 8 dekkari. Sen jälkeen minä luen tällä hetkellä yksi kirja englanniksi, koska minun pitää harjoitella englantia. Koulussa minä en opiskellut englantia, olen itse oppinut ja nyt on välillä pitää harjoitella. Ja se on Ashwin Sangin kirjoittama The Magicians of Majda. Ja sen jälkeen vielä välillä minä luen Rupe Seta. Tämä on mielenkiintoista. Se on tämän hetken lukeminen.